kysymyksessä on rakkaansarjan maailmanmestaruusottelu NBA-liitolla. Ensimmäinen erä aivan hetken kuluttua valmis avaamaan. Erkki Meronen on keskellä kehää. Nyrkkeilijät ovat nyt valmiita ottamaan toisistaan mittaa. Ensimmäinen erä on lähtenyt käyntiin ja kimpuu näyttää tuollaisia jonkinasteisia tanssiliikkeitä tällä hetkellä. Messi liikkuu ketterästi pomppien alta pois. Toni Viikinkin halme on joka tapauksessa. Äärimmäisen lujaa ja tietty. Se on selvä, että King Bull tietää tuon halmeen takakäden voiman ja osaa olla koko ottelu tarkkana. Tarkkana saa olla. Hyvältä, että tämä alku ainakin näyttää. Keskikehän on ottanut Toni halmeen ja se on aina hyvä merkki. Toivottavasti nyt Toni ei itseään alkuvaiheessa uuvuta liikaa. On tarkkana tässä nopeille Kimmoon jätille. Hoitaa tämän homman kotiin. Se olisi todella hieno tilanne. Se olisi Tonille itselleen tietysti, mutta koko Suomen nyrkkeilylle ja ammattinyrkkeilylle mahtava homma. Ottelu on valmiina. Kimmo ajautuu nurkkaan ja sinne yrittää Toni Halme jo muutamalla impulla Kimmon saada jäämään, mutta ranskalainen pomppii molemmille sivulle, vaihtaa suuntaa. Aika vakavan näköinen on Toni. Jännitystä on lihaksissa jonkin verran, mutta päättäväinen ilme. Tässä ottelussa ei ole vielä tähän mennessä tapahtunut oikeastaan mitään. Yleisö kannustaa Halmetta huimasti. Ottelussa on selvä sävel. Tätä ottelua ainakin alkuvaiheessa vie Toni Viikinkin Halme. Ja vielä kun Toni saa tuon pajavaisaransa osumaan kohdalleen, niin tässä alkaa olla ranskalaispoika ihmeissään. Se on varmaa, että 12 erää hän ei tuohon malliin jaksa. Tanssee joka kerta, kun Toni osuu, yleisö huutaa, yleisö kannustaa omaansa. He ovat tulleet katsomaan tänne Toni Viikinkin halmeen. Tuolta sieltä lähtee koukku etukädellä halmeelta. Ei kuitenkaan osu perille. Ja täällä ihmiset odottavat sitten. Ja se on luja. Oli. Se kyllä pikkaisen ranskalaisen. Yleisö kohisee. Siihen tuomari Eiku Meronen menee miesten väliin. Ja Toni on kehunut kyllä Merosta kehätuomarina ja kehätuomarina. Meronen on tuttu näky myös kansainvälisissä kehissä. Hän on äärimmäisen arvostettu ja hyvä tuomari. Saa nähdä, mikä on Kimmoon taktiikka. Tällä hetkellä siitä olet saanut oikein minkään asteesta. Selvää, mies on lähinnä tanssinut tuolla. Pyrkiikö hän itkemään takakädellä sitten jossain vaiheessa tuohon halmeen? Niin sanottuun, kun halme tulee hyökkäämään. Kimmo pelkää tässä alkuvaiheessa jonkin verran halmetta ja lyö aika kaukaa tuo muutama istu, jonka hän yritti, niin hän samanaikaisesti vartaloa väänsi taaksepäin. Se on merkki siitä, että mies pelkää. Ja aivan liian lähelle tulee Toni siihen, mutta pääsee nyt sitten, nyt kannattaisi latoa, nyt pitäisi käden käsien käydä. Epäilen, että Kimmo aloittaa sillä systeemillä, että saadaan pystykoukut uppoamaan tuolta käsien välistä. Tämä erä kuitenkin 10-9 halmeelle. Äärimmäisen tiukka erä, jossa on äärimmäisen vähän tapahtumia, mutta kyllä tuossa todella lopulla Kimmo näyttää. Leuka pitää alhaalla, sillä mikään eilisen tehden poika tämä Yasin Kingpookaan ei ole. Hän lyö äärimmäisen lujaa kunnon kohdalle osuu, mutta toisaalta mielellään katselisi useampia kirjeitä, ettei tämä ole yhden kahden erän ottelu, koska täällä on paljon ihmisiä, jotka haluavat seurata isojen miesten nyrkkeilyä. Kyllä haluan, mutta jos itse uskoisin tätä hommaa, niin veikkaisin niin, että kannattaisi halmeenpana nyt hurrun hei. Nimittäin tämä Kimbo on varmasti hyvä kuntoinen kaveri, siitä kertoo hänen ottelulistansa. Hän on yleensä viihtynyt otteluissa aika pitkään ja